Riittää! Jos on täällä veksiä vitusti jäljellä, niin se riittää. Helvetin totta. Jos leveksiä jäljellä vielä, ei oo tarkka. Mä oon aika taitava. Pitäskään minun yrittää. Mä oon molemmat polvet rustut sijoittaa. Niin on minulle. Mä pikkulla pennään poikana laskin pulkalla tällaista näin. Tää törmäsin kiveen, niin jää saattaa ne mennä vähän muussakin aktiviteetissa. Eipä niin. Nimessä suu. Siitä pitää huoli, että kun kotittaa. Siitä pitää huoli, että liveksiä on aina helvetistä. Liveksiä edellä. Joo. Paljon sulla? Minulla. Minulla on vitusti. Mulla on helvetistä. Pieni. Mulla on perkele. Nyt ota kuvaa. Nyt ota kuvaa, kun piirsi. Ei se näy kamerassa. Ei. Kyllä se. Ei se näy, mutta se haisee. Ei se tarvikka. Ei ole tarkoitus, että se näkyy. Joo. Ei ole tarkoitus, että se näkyy. Ei se ole mitään tarkoitus.